What up? Moro. Moro. Sait laitettua K18 kanssa. Joo. Joo, kyllä. Hyvä. Mistä me puhutaan tänään tuossa hormoniaiheessa? Mä mietin sitä, että miten, mihin me keskusteltiin sunkaan silloin WhatsAppissa, että mihin me mennään niin kuin tässä aiheessa, mutta eihän mä nyt jumalauta enää muista. Meillä oli puhetta hyödyistä ja haitoista ja Joo, sitten voidaan vaikka käydä vähän eri aineiden hyötyjä ja haittoja. Ja jos siellä on jollain vaikka katsojalla joku aihe tai mitä haluaa siitä, että jutellaan, niin joo. sekin käy, jos se vaan nyt on semmoinen niinku järkevä. Niin. Ja pystyyhän tästä, jos nyt jollain on, jos täällä on oikeasti sellaista porukkaa, niin pystyyhän tällaisessakin niin kuin aiheeseen, mä tiedän mitä sä oot mieltä, mutta jos se esimerkiksi halua kasvojaan näyttää, että haluaa vaan tulla tuohon, että tuohon alaruudulle tulee, tiedätkö, se pikkuruutu ja haluaa tulla antaa oman niin kuin näkemyksensä tai kokemuksensa jostain asiasta, niin en mä sitäkään itse ainakaan poissulje, en mä tiedä mitä sä oot itse mieltä. Että Joo, ainakin tällaisissa aiheissa, kun me keskustellaan tällaisista niin kuin näinkin vakavista aiheista, puhutaan vakava aihe siinä määrin, että koska ne, jotka eivät tiedä niin kuin haittoja, eivät tiedä hyötyjä ja mitä ne voi aiheuttaa sun muuta, niin on ihan mielenkiintoista kuulla muidenkin niin kuin mielipiteitä ja tälleen näin. joo, ehdottomasti. Ja otetaan vaikka silleen, että jos tulee vierailijoita, niin pidetään semmoisen tiiviinä ne, että sit kerkee muutkin, jos on halukkaita ja silleen. Ellei nyt sitten satu olemaan sellainen vieras, jolla on niinku poikkeuksellisen hyvää materiaalia, Kyllä, niin silleen. ehdottomasti. Mutta joo, Joo, kerrotaan. Mä katson kommentteja tässä, niin. että onko täällä mitään kommentteja. No, tossa. Tuolta kysyi joku, käyttökokemuksia Primosta. No, Meillähän on. mulla ainakin on aika paljonkin Primoa käyttänyt, siis niinku useita kertoja ja Primohan on silleen niinku noista anabolisista semmonen melko mieto, millä ne haitat on niinku suhteellisen pieniä verrattuna sitten joihinkin muihin aineisiin. Et siitä Primo on silleen hyvä aine, mutta se on myöskin niinku kallis aine. Et se on yksi haitta Primossa, että se on niinku vain 100 milligrammaa per millilitra, mikä tarkoittaa, että sitä pitää käyttää aika paljon. Ja jos se ei ole niinku poikkeuksellisen hyvä vaste noihin hormoneihin, niin silloin sitä joutuu käyttämään niinku viikossa. Sanotaan, että aika minimimäärä, mitä Primo niinku voi käyttää, vaikka on hyväkin aihe, niin on meni sekaisin tosta yhdestä kommentista, niin Okay. niin joku 300 milliä ja sit siitä niinku ylöspäin. Yleensä se on niinku sitten paljon enemmän niinku. Joo.
mikä on toimiva. Että itsellä kyllä huomaa niin kuin jo 300 millissä semmoinen vaikutuksia. Ja Primolla on yleensä niin kuin aika vähän vaikutusta esimerkiksi veriarvoihin. Mutta kyllä se voi esimerkiksi kolesteroleja niin kuin, heittää viitearvojen ulkopuolelle. Mutta niin kuin vähiten varmaan noista anabolisista vaikutusta veriarvoihin Primolla. Ja Primo on semmoinen, joillain se saattaa tosi voimakkaasti laskea estrogeeneja, niin se on yksi sellainen, mikä siitä niin kuin pitää tietää. Joo. Et joillain se voi ihan jo muutamalla 100 millillä, ja tietenkin se vaikuttaa sitten se niinku, suhde testosteronin kanssa, että paljon testoa menee, niin se vaikuttaa siihen, minkä verran se niinku niitä estroja madaltaa, mutta joillain se voi tosi pienellä annoksella jo madaltaa voimakkaasti niitä estroja, ja sitten toiset kestää sitä paljon enemmän, ja estrot ei vieläkään mene niinku kauhean matalaksi. Äijän on mielenkiintoista jutella ylipäänsä tästä aiheesta senkin takia, että tuntuu, että sä oot sellainen niin tietopankki, että sä oot tutkinut ihan hemmetisti niin noita ravinteita. Joku laittoi mulle kommenttiikin tossa just hiljattain, että että Roni tuntuu, että Roni on tutkinut aika paljon, että tuntuu olevan tietotaito, että on mielenkiintoista just kuunnella ja tälleen näin. Mulla taas on silleen, että mä en ole niin hirveästi tutkinut, että mulla on sitten taas sitä omaa käyttökokemusta aika lailla, että suurimmat osat varmaan hormoneista käynyt läpi, mutta aina mihin en ole koskenut kertaakaan, niin on insuliini, että tämä mikä tää on tää kakkostyypin diabetekseen tarkoitettu tää? Ozempic. Ei ole Ozempic, vaan se on toi metukka. Onko se, mikä helvetti sen nimi on? Metformin vai? Metformi, joo. Joo, Metformi mulla on nyt ollut itsellään käytössä ensimmäistä kertaa. Joo, se on vaan aika moni niinku tuolla munkin tutuissa niin on kysellyt sitä Metformia, mutta ei ole oikein kellään ollut sitä, että aika huonosti Suomessa sitä saa, ja mä en tiedä, että määrääkö sit Suomessa. Jenkeissähän lääkärit määrää sitä ihan niin kuin vaikka ei ole mitään diabeettistakaan. Ja siis kasvuhormonikaan tosi moni käyttää Metformia, koska silloin kun kasvuhormoni annokset nousee niin kuin vähän isommaksi, niin silloinhan ne verensokeritkin on jatkuvasti vähän kohollaan, mikä sitten taas aiheuttaa insuliiniresistenssiä ja ennen pitkää se insuliiniresistenssi, kun menee tarpeeksi pahaksi, niin silloin puhutaan kakkostyypin diabeteksesta, niin se laskee niitä verensokereita. Metformista on justiin, että siitä on hirveästi just keskustelin yhdenkin ystävän kanssa, sanoi, että se on sellainen terveyslääke, että se melkein saisi olla käytössä yleisesti ottaen. Ja, mutta siinähän on, mitä mä itsekin tutkinut sitä, niin siinähän on positiivista se, että se ei tee sitä niin sanottua insuliiniromahdusta, että kun taas jos insuliinia käyttää, niin sulla saattaa tulla se niitä romahdusjuttuja, että ainut, että milloin voi tapahtua. Tai verensokeri romahtaa. Ei insuliini, verensokeri siis, joo, sanoin väärin, niin. Siis verensokeriromahdus. Et siinä on ainut hyvä se, että siinä Metformissa just se, että ei tapahdu sitä, koska kun taas insuliinissa. Ja sitten tossa on, mä luin, että jos sä teet tosi kovan sellaisen high-intensiteettisen treenin, niin silloin on riski niin kun siihen, että ne romahtaa. Mutta en mä kyllä ole huomannut mitään romahduksia, että mä oon tehnyt aika sairaita treenejä. Joo, kyllä. Ja siis verensokereita on hyvä mitata, varsinkin jos käyttää kasvua, niin kyllä kannattaa mitata niitä. Ootko sä ostanut sen mittarin niin kuin apteekista vai mistä?
Ei mulla ei ole mittari, että itse en tee sitä, koska mulla on mennyt kasvuun niin pieniä annoksia ja ei ollut Mutta ikinä siis se, mitään. se kannattaisi olla muutenkin. Siis mun on oikeasti pakko jossain vaiheessa ostaa. Siis, mulla oli ihan kuureillakin saatto. Ja yhdelle, mille on tosi tärkeä, jos ottaa jossain vaiheessa ottaa MK677 käyttöön, niin silloin kannattaa olla verensokerimittari. Koska siellä voi tulla. Joo, kyllä. Et. Moi moi moi, hyvä kuuluu. Sitten täällä Muhammed Kassan sanoi, että Turkissa on niin kuin helppo käydä apteekissa saada ilman reseptiä. Joo, se on ihan tiedossa toi, että Turkista saa, mutta sitten mä en ihan tiedä, että miten sitten saa tuoda Suomeen niitä sieltä Turkista. Sitten täällä on tullut useampikin kommentti siinä, että miksi 2 aikuista miestä ei ole tähän aikaan töissä. No miten te kommentoijat ette ole töissä, vaan kirjoittelen niitä kommentteja. Ja itsehän juuri olin toisessa 2 yötä 12 tunnin yövuorossa ja sitä ennen 2 12 tunnin päivävuoroa, että menkää itse töihin kittiseen sieltä. Niin, mäkin yritän tässä rakentaa itsestäni. Mähän just koko ajan rakennan tässä sun kautta podcastiin meille, että tästä tulee meidän päiväduuni. Et jengi niin, me ollaan töissä. Niin. Tästä tulee ihan hulluna hilloa, mistäkään vaan niitä lahjoituksia tulemaan. Jep. Täällä on, mä en tiedä pystyttäisikö mä pystyn osallistumaan, mutta mä en tiedä saanko mä sua siihen, niin mä en tiedä onko se justiin, että kun mä on liittynyt siihen sellaiseen tiimiin, niin kun, jos sunkin on halukkuutta, niin mä pystyn sustakin laittaa viestiä, että säkin voit liittyä siihen tiimiin. Niin täällä on sitten taas mahdollisuutta niin tehdä sit, niin esimerkiksi mullakin on nyt, niin mä voin osallistua vaikka kansainväliseen johonkin isoon tällaiseen live-tapahtumaan ennakkoon jo, ja mä voin saada sieltä niin palkintoja ja tälleen. Ja se live-tapahtuma on vasta jonkun 21 päivän päästä, mutta sä voit jo ennakkoon tehdä, että sä omaa sellaista niin liveä, mistä sä saat jotain ennakkolahjoituksia sun muita. Mä käyn mä katson nopein, mitä täällä on kommentteja, täällä on tullut hirveä määrä. Huomenta. Joku kysyi milloin Timon luo Tuomo. Mulle itse asiassa tähän liittyen mun täytyy sanoa, että mulle tuli yhdeltä joka halusi lähteä sponsoroimaan matkaa, niin tuli sähköpostia, mä en ole vielä lukenut sitä. Niin nyt tuli uutta. Joku kysyi, että mites möykky saa tilattua sarmeja suoraan kotiin tai PCP 157, no PCP 157 en, että mulla on tuohon sarmeihin niin sanottu sponsori. Huomenta. Mielipidetestogeelit natuilla, mulla on oma mielipiteeni on, mä en tiedä mitä sulla on, oma mielipiteeni, että se on aika humpuukki paskaa ihan suoraan sanottuna. Joella on samaa mieltä. Jos niinku haluaa niinku kiinnostaa testosteronia, niin sit pitää olla ihan vaan valmis tökkää sitä piikkiä perseeseen. Että ei voi niinku sitä hommaa sit niinku pelätä, että jos siihen pitää sit vaan lähteä. Kyllä. Täällä kirjoittaa 480 ja mun 20V juniori on paljon kanssa tutkinut ja käydään hyviä keskusteluja sen kanssa. On jonkun verran, toi olisi jatkunut vissiin loppu kesken toi teksti, mutta puhun just siitä, että kun me just mainitsin susta, että kuinka hyvin sä oot tutkinut just noista hormoneista. Toimiko PCP 157 kyynärpäähän hermopinteeseen, mistä sitä saa Suomesta? No PCP 157 sä et oikein saa Suomesta, että se on aika kortilla, että sitä ei oikein täältä saa mistään. Ja saa aika hyvin monenkin vaivaan ja yllättävää. Mitä? Niin, ja se aika useasti sitten otetaan sen TB500 sen kanssa. Kyllä, mutta sitten jos sen haluaa ton kyseisen ravinteen, haluaa korjaa esimerkiksi jotain suolistovaivaa, niin siihen se saa tosi hyvin.
Eli jos niin kuin ärtyneen suolen oireyhtymää, niin imeyttää ravintoa paremmin. Niin kuin, Joo, ja siis BCP:tä ja TP500 sitten, niin pitää vaan tuntea noita, ketkä näitä kaupittelee näitä aineita. Siihen me ei oteta kantaa siihen, että mistä sitä saa. Sulta kysyn, mikä sun viesti on tällaiselle 20-vuotiaalle nuorelle, joka on tutkinut näitä ravinnejuttuja ja tälleen näin, niin kuin just se, että kannattaako lähteä hormonitielle vai kannattaako porskuttaa vielä eteenpäin naturaalina. Mun oma mielipide, jos kysymys oli vähän niin kuin tohon viittaava, niin mun oma mielipide on se, että pitkälle sinne tyyliin 30, ellei nyt tietenkin ole jotain kisahaaveita, että haluaa lähteä kilpailemaan aikaisemmin, että onhan noita natukisojakin ja tälleen näin, mutta sitten jos haluaa tähtää jotenkin tuonne kunnolla huipulle, niin se nyt on sitä asiaa erikseen, mutta kyllä mä sanon ainakin oma mielipiteeni on, että ei kannata lähteä hormonitielle niin kuin noin varhain nuorena. Se on mun. Ei, ja siis niinku jos on ihan vaan just ylipäätänsä niinku ihmiset, kenelle ei ole tarkoitus niinku kissata tai tehdä jollain tavalla jotain sellaista suunnitelmaa tehdä niinku ammattia niinku kehonrakennuksesta tai fitneksestä tai näistä asioista, niin en niinku suosittele oikeastaan kellekään niitä. Eikä tietenkään me ei suositella kellekään muutenkaan, mutta fakta on se, niin kuin viimeiskin puhuttiin, että jotkut ja nykyään enenevissä määrin ihmiset niitä niinku käyttää ja tulee käyttämään, niin sitten halutaan niihin antaa tietoa. Ja sanotaan tuommoinen 20 tyyppi, niin jos se on vaan ulkonäkösyistä ja tällaisesta, niin teillä on niinku siinä vaiheessa vielä niin hyvä se oma tuotanto, että ei niinku ole mitään järkeä lähteä niinku siihen ottamaan ulkopuolista niinku mutta sitten tosiaan, jos niinku on silleen, että on niinku käynyt jo pidempään salilla ja näkee, että on niinku tosi lahjakas kaveri ja on niinku ajatus, että haluaa lähteä niinku kehonrakennukseen niinku kisaamaan ja niinku pärjätäkin siellä, niin mulla on omat mielipiteet tuosta Natuliiton touhusta ja ei siitä sen enempää, mutta sanotaan, että vähemmän tulee negatiivista palautetta tuolta ei testatusta liitosta nykyään. Ja vähemmän menee rahaa sinne liittoon kaikkeen mahdolliseen. Ja no en viitti sanoa sen enempää, mutta joo, niin ehkä sellaisessa tilanteessa, että on niin lahjakas. Mutta siinäkin niin sul kannattaa olla valmentaja sitä ennen, joka ohjeistaa, joka tietää niistä asioista, sellainen, joka on oikeasti ottanut selvää. Kaikki valmentajat, ketkä vaikka saattaa julkisestikin puhua, niin ne ei välttämättä ole niin hyviä ne niiden ohjeet. Ja Suomessakin on hirveästi valmentajia, kenellä on tosi vanha-aikaiset näkemykset näihin asioihin. Et ne on opittu joskus silloin aikoja sitten ja sitten käytetään niitä edelleen, niitä samoja. Ja tämäkin asia, aihealue, niin kuin hormonit ja niiden käyttö kehonrakennuksessa, niin se on mennyt niin älyttömästi eteenpäin niin kuin tässä viimeisen vuosikymmenen tai 2 aikana, että niin kuin sellainen, joka on jumittunut sinne 20 vuotta sitten, miten toimittiin, niin ne ei niin kuin ole oikein kauhean hyviä neuvoja enää tänä päivänä. Ja silleen. Mulla on mielipide tuosta, mä en tiedä, ootko samaa mieltä, että pitäisi tulla oikeasti tuossa Natu-hommassa, pitäisi tulla kunnolla sellainen liitto. Että siellä olisi oikeasti sit sitä väkeä. Suomi on siitä vähän paska maa niin kuin tässä liittohommassa, kun taas jenkit, joka on paljon suurempi. Niillä on aikaa, niillä on työntekijöitä, riittää.
niin mun mielestä olisi niin kuin paras olisi se, että olisi sellainen natuliitto, ja jotka käy aika ajoin niin kuin testaamassa niitä kilpailijoita, että siellä ei mene mitään. Koska se on vain fakta, että tosi moni, sit kun on tällainen natuliitto, niin kun, missä kisataan ja tälleen näin, niin siellä ei testata niitä kaikkia. Että siellä on väkisin, niin siellä on ihan varmasti joukossa sellaisia, jotka käyttää jotain. Varsinkin mitä puhutaan voimannostosta aikanaan. Siellä meni peiteaineet sun muita, osas peittää, osas lopettaa, osas puolittaa tietyssä ajassa, osas laskelmoida oikealla tavalla, vaikka siellä olisi testejä ollutkin. Niin. Toi on niin paskaa, mun mielestä se on niin epäreilua taas näitä muita niin kuin natukilpailijoita kohtaa. Sitä mä meinaan, että se olisi niin paljon reilumpaa se kilpailu, kun oikeasti sit tietäisi, että siellä on kaikki täysin naturaaleja. Niin, no Suomessa kyllä testataan aika paljon niinku muutakin kuin kisoissa, että niinku testataan, mutta siellä on mä en tiedä, että onko se esimerkiksi sellaiset, ketkä on vähän enemmän niinku somessa näkyvissä, niin testataanko niitä sitten niinku enemmän? Niin tätä mä just tarkoitan, että sit sieltä jäätiin, että sä pois niitä, mitkä on vähän niinku semmosia nobody, mitkä pystyy käytännössä rauhassa. Tätä mä just meinaan. Että se olisi niinku... Mut mä en sellainen tiedä, en tunne kuin joitain kisaajia sieltä niinku tälleen läheisesti. Ja mun kaikki kaverit, ketkä kisaa siellä, niin ne on aika hyvin menestynyt siellä. Niin niitä on testattu tosi usein, että niillä on saattanut olla niinku ihan tosi usein ne testaajat ovella ja tälleen näin, mutta no joo, osa niistä oli jossain vaiheessa aika aktiivisia somessa ja on edelleenkin, niin sitä tunnuttiin testaavan enemmän. Varsinkin silloin, kun se aloitti YouTubettaa ja teki prepistä tubea. Joo. Niin tuntuu, että se vähän liittyy siihen niin tuolla. Niin. No täällä oli kysymys tuohon se, mikä on parempi, mitä mä heitin, niin se olikin, kysymys menikin näin, että kysymys oli, että mikä olisi teidän viesti tällaiselle valveentuneelle nuorelle, joka on niin kuin oikeasti tutkinut hormonien vaikutuksia sun muita ja on pärjännyt voimannostohommissa jonkun verran, niin mikä meidän niin kuin viesti on tällaiselle. Mun viesti ehkä tällaiselle ihmiselle on hyvä, että on tutkinut ja on tietoinen asioista ja on perillä niistä, että mitä voi olla, niin kuin, mitä ne voi tehdä ja miten ne vaikuttaa ja tälleen näin. Ja jos oikeasti on pärjännyt hyvin voimannostossa ja muuta, niin se on tosi hieno juttu ja tälleen. Et en mä oikein löydä mitään muita sanoja, mitä mä tähän oikein lisään tai sanon. Niin, ei mullakaan. No ehkä sellainen, että ikinä ei voi niinku tietää tarpeeksi asioista ja ikinä ei voi harkita tarpeeksi asioita. Ja silleen, että tässä vissiin oli kyse sellaisesta, joka ei kuitenkaan ole vielä niinku aloittanut käyttää, niin sitä kannattaa miettiä, eikä niinku kannata todellakaan niinku liian nopeasti tehdä mitään liikkeitä. Että kannattaa tutkia, sitten kannattaa jutella se oma valmentaja kanssa ja niinku siitä ylipäätänsä, että se, miksi niinku painotan tätä valmentajaa, niin varsinkin niinku kehonrakennuksessa, niin valmentaja, jos se on hyvä valmentaja, niin se sanoo suoraan ihmiselle, jos sille ei vaikka ole niinku rahkeita. Silloin esimerkiksi vaikka tämmöinen suomalainen niinku rakenne, niinku tämmöinen tasapaksu pötkö, niin sellaiselle ei ole hirveän useasti niinku kauheasti mahdollisuuksia niinku menestyä kehonrakennuksessa kauhean pitkälle. Ellei sitten ole ihan poikkeuksellisen hyvä niinku tämmöinen metabolia ja niinku se kyky niinku tehdä sitä lihasta.
niin silloin voi niinku pärjätä, mutta silloinkaan ei niinku ole helpoin päästä sille kirkkaimmille sijoille, jos se rakenne on huono. Niin sen takia just, että se valmentaja sitten kertoisi, että, niinku, että mihin asti tavallaan ne rahkeet voi riittää ja onko se miten järkevää. Tai sitten jos voi myös sanoa, että sulla on niin hyvä toi rakenne ja jos haluat niinku oikeasti tässä menestyä, niin sulla on niinku mahdollisuudet siihen. Ja sitten niinku sen valmentajakaan ruveta niinku tekemään sitä hommaa järkevästi ja kokeilee. Ja sitten niinku semmoinen, minkä haluan myös sanoa niinku niille, ketkä on miettinyt ja on nyt niinku vaikka lähdössä niinku käyttää näitä aineita, niin älkää tehkö niin, että te vaan vedätte kaikkea päällekkäin, vaan aloitatte yhdellä tietenkin testosteronilla ja sitten siihen niinku kokeilette jotain yhtä ainetta mieluummin sieltä miedoimmasta päästä, otatte sen siihen lisäksi. Sitten katsotte, että minkälaisia haittoja, sivuoireita siitä tulee. Sitten jos niitä ei tule sellaisia häiritsevän pahoja, niin sitten vähän nostatte sitä annosta ja sitten kun se sykli on loppu, niin seuraavalla syklillä voitte kokeilla jotain toista. Tai sitten jos se eka toimi tosi hyvin, niin sitten menette sillä. Niin tälleen, kun jotkut tuntuu, että niinku otetaan vaan kaikkea ja hirveä kiire kokeilla kaikki ja sitten vetää kaikki päällekkäin ja ei tiedetä, että mistä tuli mitäkin oireita ja tälleen, koska niitä sivuoireita tulee. Ja paras olisi olla justiin semmoinen coachi niin kuin oikeasti, jolla on itsellään tietotaitoa, mutta joka voi myös konsultoida muiden niin kuin ammattilaisten kanssa, että sillä on kontakteja silleen niin, että jos sille itsellään rohkeat riitä, niin sitten se pystyy konsultoimaan jonkun toisen kautta, josta se saa lisäapuja. Että kyllä mä sanon sen, että multakin hiljattain kysyi yksi ihminen, että mikä olisi alkujaan sellainen hyvä vakiosetti, mitä yleensä jengi lähtee, niin kuin, millä aloittaa kasvukausi. Mun mielestä hyvä kysymys, mutta toisaalta tyhmä kysymys siinä määrin, että kun me ollaan jokainen omia yksilöitämme ja hänelle sanoin justiin, että kun ei ole mitään sellaista vakiosettiä. Totta kai on vanhoja old school settejä, että otetaan jotain susta ja dekaa sun muuta. Mutta se, että mieluummin ottaa sitten siihen alkujaan, siihen ensimmäiselle kuurille, niin kun ei tee sitä niin kun tyhmää niin kun oikeasti ensikokemusta, minkä mä tein, että mä jouduin itse niin kuin oikeasti, mä aloitin itse kuurittelut, mä aloitin itse laittamaan, injektoimaan itseäni. Se, että sulla on oikeasti siihen, se joku oikeasti oppii, se joku, joka neuvoo, joku, joka tietää, ja joku, jonka kanssa pystyy seurata, joka määrää vaikka sulle ne kuurit silleen, että suosittelee, ja semmoinen, joka on oikeasti mieletön tietopankki, eikä sellainen, joka on käyttänyt rekkalastilliset hormoneja, ja ei ole minkään asteista kokemusta, vaan se, että vittu kun kasvaa, niin vedä nyt tätä ja vedä tota. Vaan sellainen, joka oikeasti tietää mikrodoseista sun muista ja tietää painoluokista ja osaa oikeasti puntaroida sulle sen oikein. Että ehkä sulle voisi ehkä sopia tämä, jos otetaan tämä kokeilu ja tämä tähän rinnalle. Kokeillaan näillä alkuun ja katsotaan mitä tapahtuu. Kun me ollaan jokainen omia yksilöitämme, ja meillä jokaisella on omanlainen imeytymisemme, miten meidän kroppa ottaa mitäkin vastaan. Joillain ottaa tosi pienellä annoksella, jotkut joutuu vetämään hevosen oikeasti annoksella, eikä välttämättä tapahdu silloinkaan mitään. Kyllä tässä täytyy tietyllä tavalla olla semmoinen vähän niin kuin myös geenifriikki, että sun kroppa oikeasti ottaa vastaan sitä tavaraa. Niin, ja myöskin geenifriikki siinä, että ei tule niitä sivuoireita niin pahasti, koska joillain voi olla sellainen genetiikka, että niille tulee tosi pienistä määristä, vaikka hemoglobiinit nousee ihan pilviin. Et niillä niinku saattaa olla korvaushoitotestolla ihan niillä rajoilla. Ja sitten kun ottaa vähänkin jotain päälle, niin sit se on heti siellä niinku lähelle 200.
niinku hemoglobiini, niin sit sulla on veri niin paksu, että sulla on koko ajan niinku sydänkohtauksen riski ja riski niinku veritulppiin ja muihin. Ja sitten pitää käydä justiin luovuttaa verta sun muuta ja pitää miettiä sitä, että miten sen saa sen verenluovutuksen toteutettua sun muuta. Mutta nyt mun pitää yksi juttu tässä sanoa. Tästä me keskusteltiin Ronin kanssa kahdestaan WhatsAppissakin, että me ei tulla kenellekään kertomaan silloin, kun me puhutaan näistä hormoneista. Me voidaan kertoa omista käyttökokemuksista, me voidaan kertoa ehkä jostain, että mikä on tehnyt jotain positiivista vaikutusta, mikä on tehnyt millä tavalla negatiivista vaikutusta, haitat ja hyödyt, mutta me ei ruveta kertomaan täällä, että minkä verran sinun kannattaa esimerkiksi vetää mitäkin hormonia tai minkä verran me olemme esimerkiksi vetäneet joskus jotain hormonia. Sekin meidän kannattaa ehkä jättää pois, koska mä sanon Roni vaan sulle, että mulla on aikaisemmin ottanut, kun mä oon joskus puhunut jostain omista annostuksista, niin sit niistä on ottanut joku koppi ja sit se on tuolla niinku himassa ruuttaamassa sitten sulle, että Möykkäkin veti tämän verran, niin kyllä mäkin voin vetää. Joo. Niin ehkä ei ruveta kertomaan mitään tällaisia, että haitat, hyödyt ja niin edelleen. Niin, mutta se mä haluan sanoa tohon noin, että se, vaikka tietenkin, että jos sä laitat helvetisti kaikkea isoja annoksia, niin lihakset kasvaa ja näin. Mutta siinä kannattaa miettiä monia muitakin. Tässäkin tulee se valmentaja, että se osaa miettiä sitä, että miten sun keskivartalo reagoi. Jos sulla on kapea vyötärö, niin sun pitää varjella sitä, että se pysyy kapeana, jos sä niin aiot kisata tässä lajissa. Ja sellaisia asioita niin pitää miettiä. Sitten pitää miettiä terveyttä, niin kuin sitäkin, että niin kuin, miten ne veriarvot menee päin persutta sillä, että sä niin kuin työnnät monta grammaa sinne, siksi koska joku pro-kehon rakentajakin veti 5 grammaa niin kuin totaaliannoksia, niin muunkin pitää. Niin kyllä se kasvaa, ihan varmasti kasvaa. Jokainen, kenellä on vähän huonompikin vasten niihin aineisiin, jos tunkee joku 5 grammaa sitä, niin, mutta kyllä se sitten niinku henkikin lähtee aika äkkiä, että se lyhentää aina sitä elinikää. Se pitää muistaa. Ja vaikka olisit nuori, niin voin luvata, että siinä vaiheessa, kun sitä ikää tulee, niin se ajatus muuttuu, että 30 jälkeen onkin vielä elämää ja 40 jälkeen on vielä elämää ja 5 ja 6 ja niin edelleen. Et niinku, kyllä sitä sitten siinä, kun on itse siinä iässä, niin tajuaa, että niinku, se mikä ajatus nuorena oli, niin se ei ehkä ollut kaikkein järkevin. Ja siksi me ei niinku kannattaa miettiä niinku niitä juttuja. Ja sitten sen haluan sanoa myös tähän niinku lihaskasvuun ja tähän, että isoilla annoksilla saa paljon lihaskasvua, niin kyllä pienilläkin annoksilla saa paljon lihaskasvua, jos se niinku tehdään oikein ja järkevästi ja ne kaikki muut pallikat, ravinto, uni, treeni, niin ne on niinku myös kohdallaan. Et mä voin kertoa oman kokemuksen siitä, että me aloitettiin mun nykyisen valmentajan Aku Huotisen kanssa, jolla on ihan älytön tietotaito näistä jutuista, treenistä, ravinnosta, kaikesta mahdollisesti ihan loistava valmentaja, jota liian vähän tunnetaan edes Suomessa valmentajana. Niin me aloitettiin viime elokuussa. Mulla oli silloin paino noin 81, 82, pyöri siinä välillä. Sitten meillä oli off-seasoni, puolen vuoden päästä mun paino oli 92 paikkeilla. Eli 10 kiloa tehtiin siinä. Ja mulla oikeasti oli niin kuin pienet annokset, todella pienet verrattuna muihin kisaajiin. Sitten me lähdettiin syksyllä dietille, niin mulla kävin InBodyssin dietin alussa ja dietin lopussa. Mulla oli InBodys dieti siinä loppuvaiheella 3,3 näytti rasvaprosentti. Niihin nyt ei kannata ehkä niin orjallisesti luottaa, mutta se oli tippunut mulla 11,3 3,3, eli rasva oli palannut aika paljon. Ja sitten sen lisäksi lihasmassa oli lisääntynyt mulla dietin aikana. Ja sitten mun lavapaino oli joku
silloin kireimmillään Turussa, niin se oli ehkä joku 8,3 tai jotain. Eli me aloitettiin tasan vuosi aikaisemmin offikunnossa läskinä, niin kuin tälleen kehonrakentajan näkökulmasta, niin 8,1 ja vuoden päästä mulla oli lavapaino, täysin niin kuin, lähes täysin rasvaton keho, niin mun paino oli 8,3 vuodessa, yhdessä vuodessa tehtiin niin paljon lihasta, ja mulla oli ne annokset oikeasti niin kuin pieniä verrattuna niin kuin muihin kisaajiin, niin sen voi tehdä, jos sen niinku tekee järkevästi, ja mullakin sitten niinku mentiin silleen progressiivisesti niidenkin kanssa silleen pikkasen nostettiin aina niinku siinä offilla, ja samalla nostettiin ruokia ja treeni-intensiteettiä ja silleen. Kyllä. Mutta se on, että silloin kun sä rakennat lihaa dietillä, saat rakennettua lihasta, silloin sä oot tehnyt asiat ihan helvetin oikein. Siis tämä on vaan mun niin kuin mielipide, koska mä oon tästä keskustellut justiin, että lihasta voi rakentaa dietilläkin, kun osaa tehdä asiat oikein. Ja se on yleensä se lihaa, niin kuin, se on varmasti semmoista pysyvää lihaa, mikä tulee. Niin kuin, kun tosi moni dietillä tekee just sen päinvastaisen, että ne polttaa ne kaikki lihakset. Hirveä duuni tehty, ekaksi on rakennettu hirveä määrä lihasta ja sitten mennään dietille ja vedetään se dietti niin ääreislevelille, että poltetaan se kaikki lihatyyli sieltä ja sitten näytetään sellaiset riisikepeiltä siellä lavalla, niin siinä on mennyt niinku kustu päin niinku mäntyjä. Joo, ja sitten jotkut tekee sen, että ne vetää ensin hirveillä annoksilla kaiken maailman insuliinit ja kaikki menee ja sitten ne vetää itsensä läskiksi niinku offilla ja sitten ne ajattelee, että niinku mitä enemmän sitä painoa vaan tulee, ja vaikka se olisikin rasvaa, niin kuin tämä vanha bulkkausmentaliteetti, niin bulkataan, sikapulkki. Sitten on ihan sikana sitä rasvaa poltettavaa. Sitten ajatellaan taas, että lääkkeillä sit poltetaan ne rasvat pois sitten, kun lähdetään niinku dietille. Sitten on ihan hirveä lääkitys taas siinä dietillä, että saadaan ne rasvat poltettua ja tehdään ihan hullut määrät kardioa ja tälleen. Koko ajan niinku hermosto hakkaa rajoitinta vasten ja ei niinku palautuminen toimi eikä mikään, kun on niinku liian kova se intensiteetti sen treenin ulkopuolella. Eli sulla on se treenit kovat ja sitten sen lisäksi sä teet niinku 2 tuntia kardio päivässä, plus veät kaiken maailman kilpirauhashormonit ja klemput ja kaikki mahdolliset niinku hirveillä annoksilla. Ja niiden yhteisvaikutus on se, että sulla palaa se rasva, mutta sieltä palaa myöskin sitä lihasta. Ja sitten se lopputulos on niinku plus miinus nolla. Mutta hirveä määrä myrkkyä vetty. Tämä on just sellainen, niin kuin, tässä sä toit just sen esille sen, mitä jengi niin kuin ihmettelee paljon, että minkä takia on aikanaan ja on vieläkin tapahtunut sitä, kun jotkut tekevät sikapulkkia edelleen, niin ollaan ihmetelty sitä, että miksi kuolee niin aikaisin tai miksi sydän pettää ja tälleen näin, niin tämä on se suurin syy. Vedetään hirveä massat itselleen, jolloin sydän on ihan saatanamoisen rasituksella ja sitten sen jälkeen lähdetään diattaamaan ihan ääreislevelille, vedetään kaikki lääkkeet siihen, jolloin siinä on sydän taas tosi suurella rasituksella. Sitten sieltä kardiot päälle, jossa se rajoitin just nimenomaan hakkaa. Ja sitten ihmetellään, kun alkaa vähän nykiä tuolla rinnassa ja kohta pumppu leikkaa kiinni, niin tämä on se syy, että sanon ihan suoraan, että itse mä en ole vielä millään offilla, vaikka mulla on aika iso massapaino tällä hetkellä. Olen syönyt silleen suht vapaasti välillä vähän siistimmin. Treenaan ihan helvetin kovaa. Mä treenaan koko aika täysin samalla tyylillä, kun mä treenasin dietillä. Et mulle ei vaihdu se, koska se, että mulla on isot massalukemat, niin se mihin mun keho on tottunut, niin mun pumppu on myös käytännössä tottunut siihen. Jos mä rupeisin löysäilemään nyt silleen niin treenityylillä, että
mä teen nyt vähän löysemmin, kun mulla on massaa. Ja sitten kun mennään niihin dieettijuttuihin, mä alkaisin taas vetää hirveällä high-intensiteetillä, niin eihän se pumppu ole tottunut siihen. Se on silleen niin, että mitä helvettiä tässä tapahtuu. Mutta kun sä pysyt siinä tietyssä rytmissä koko aika, niin se pumppukin pysyy messissä siinä. Niin, niinpä ja kun se paino ei nosteta niin kuin ihan älyttömän nopeasti, et ei se on niin kuin sydämelle ja kaikelle muulle nivelille ja kaikille raskasta, jos sulla tulee niin kuin paino heittelee monta kymmentä kiloa niin kuin pitkin vuotta, niin tai just tehdään sitä lihasta ihan älyttömän nopeasti. Joillaiset tarttuu vaan ihan mielettömän nopeasti ja sitten siinä niin kuin taas on kyse eri asiasta. Esimerkiksi just niin, tämä yksi tuttu, niin siis jos mä oikein muistan, niin siinä tuli 50 kiloa 8 kuukaudessa, niin se on ihan hurja niinku tavallaan niinku muutos siinä, kun mullakin kun tuli se 10 kiloa, niin oli niin jotenkin niin tukala olo siinä, kun on tottunut koko ikänsä olleen sellainen niin kuin huomattavasti pienempi. Että. Kyllä mä muistan, kun ajan kanssa vedettiin jotain, just oliko se tätä, eikö me vedetty ennen, no me vedettiin ainakin Turun kisoja. Meillä vedettiin ainakin yksi näitä lähetyksiä, niin kyllä mä muistan, kun sä puuskutit vähän siinä, molemmat oli silleen, oli vaikea hengittää viitto ja tälleen näin, mutta kyllä mä sanon, että kyllä se kemiakin on se, että mitä menee sinne kroppaan, niin sekin vaikuttaa siihen happeen. Mutta kyllä mä sanon, että kyllä mulla nyt on paljon niinku parempi olla, että tuolta joku kysyi, mikä mun kisapaino on. Arvioltaan mun kisapaino oli varmaan, sit kun oli just tankattu ja tälleen, niin mä veikkaan, että se on ollut jotain 112 luokkaa. Ainakin Turussa on ollut. Eikö sulla ollut SM-kisoissa niin puntaripaino, eikö se ollut joku 106 vai paljon se oli? Joo, oli, mutta mä veikkaan, että varmaan lavapaino on ollut, veikkaisin, että varmaan se on kumminkin siinä syöty ja tälleen näin, niin kyllä se varmaan on ollut joku 109, veikkaan 108. Joo, kyllä siinä muutaman kiloa tulee. Niin, mutta mä veikkaan... Tietysti sama vähän kuivuu sitten. Ja... Niin. Mutta mä veikkaan ainakin, että Turku oli ihan varmaan, niin se oli, kun mun aamupaino oli 108 ja 108,2 ihan tyhjän. Niin mä veikkaan, että se on ollut se kisapaino on ollut sitä jotain 111-112 luokkaa. Joo. Mä olin mun mielestä vähän yli. Onko sulla tullut siellä kysymyksiä? Mä mietin, että pitäisikö meistä käydä niitä vähän kokemuksia eri lääkkeistä. Ei ole, kun mä just mietin, että tuntuu, että tämä lähetys menee nyt tällä hetkellä ihmisten kysymyksien läpikäymiseen. Ei se haittaa. Tullut tosi hyviä kysymyksiä ja tosi hyvin ollaan keskusteltu kumminkin tästä, että meillä on pysynyt tässä aiheessa. Mutta joo, käydään ilman muuta. Kerro sä vaikka, mitä sulla on niin kuin ollut positiivisia vaikutuksia. Ei meidän tarvitse käydä yksitellen välttämättä mitään niin kuin ravinteita, vaan ylipäänsä mitä sulla on, niin kuin, mitkä sulla oli esimerkiksi ekat fiilikset, kun sulla oli ensimmäiset kuurit päällä. Mikä se fiilis on? Silloin, sanotaan nyt, jos puhutaan tästä, kun on niinku tehnyt asiat oikein ja aloitti. Mulla oli silloin aikoja sitten se kokeilu, mikä pilasi ne omat tuotannot, niin sitä ei voi vielä oikein sanoa semmoiseksi kuuriksi, mutta niinku tässä nyt kun aloitti tekemään oikein, mullahan oli pitkään niinku testot oli liian matalat. Niin kyllä mulla niinku palautui semmoinen miehisyys ja sellainen niinku sellainen itsevarmuus ja sitten se kun rupeaa sitä lihasta tarttuu ja mäkin olen aina ollut niinku aika semmoinen hoikka poika ja pieni ja semmoinen, niin
sitten kun rupesi tulee ja rupesi näyttää vähän paremmalta niin kuin se peilikuva ja tälleen, niin se mihin se vaikutti ainakin mulla, niin oli se itsetunto niin kuin tosi reilusti ja sellainen, että se oli ainakin niin kuin positiivinen juttu. Sitten se, niin kuin miten tietenkin voimatasot niin kuin rupesi paranee, niin se oli niin kuin positiivinen juttu ja tämmöisiä on niin kuin ne. Ja sitten mulla on niin kuin sille semmoinen lahja, että mulla on tosi hyvä se vaste noihin lääkkeisiin, että mulla niin kuin tapahtui tosi nopeasti niin kuin siinä niin kuin iso kehitys, että muuttui se keho niin kuin ihan täysin niin kuin siitä, mitä se on ollut koko ikäni melkein. Että vaikka kyllä mullakin vähän sitä lihasmassaa oli jo aiemmin, että niin kuin jotkut ehkä näki jollain tavalla lihaksikkaana, vaikkei nyt minä kehonrakentajana. Niin Mut oli ehkä. Mun on pakko äijästä sanoa, että mä näen välillä äijässä silleen, kun ollaan tuolla, meillä on tuo yhteinen ryhmä, kun sä oot sinne välillä niin kuin laittanut itsestäsi jonkun poseerauskuvan ja sit sanonut, että läskiä tullut tai tälleen näin, niin mä näen tosi paljon niin kuin sussa, että se silleen samaa kuin itsessäni, että näkee sitä kehon niin kuin tietyn asteista vääristymää, koska mä en oo oikeasti, kun mä oon kattonut äijän. Mä oon nähnyt äijän niin kuin, joka kerta, varsinkin siinä kohti, kun sä aloit kisaamaan, niin sä oot ollut mun mielestä ihan helvetin upeassa kunnossa. Mä en oo oikeasti nähnyt sus mitään niin kuin läskiä. Niin mä haluan tämän mainita tässä, niin kun tästä me puhuttiin sunkaan justiin. Niin me tullaan Roninkaan varmasti tekemään tästä kehon vääristyneestä kuvasta, muun muassa just vigoreksiasta sun muusta, niin erillinen jakso sitten, mistä keskustellaan. Että, koska tämä on hyvin yleistä tässä podimaailmassa, että se silmä vääristää. Mun myös, mistä vääristää, mä en tiedä, onko sulla, vähän poikkean aiheesta ja palaan kohtaan takaisin tähän meidän aiheeseen, mutta koskien tätä kehojuttua, niin sama on tämä, että kun monilla on tämä, että haluaa olla ruskea, haluaa sitä rusketusta, niin onko sulla siinä kanssa, että sä et enää jossain kohti, kun sä oot jo saanut sen rusketuksen, niin sä et enää huomaa sitä, vaikka sä olisit kuinka ruskea. Koska sitten kun esimerkiksi kun lopettaa sen ruskettavan niin kuin aineen käyttämisen ja ottaa vähän taukoa solkusta, silti saatat olla ruskea, mutta sä et näe sitä itse, mutta sitten niin kun muut näkee sut tosi ruskeana, niin onko sulla tätä kanssa, niin kuin, että sä et huomaa? Joo, kyllä mulla oli tuossa nyt käyty sitä melanotania tuossa, niin ja sitten oli niin vaimo jatkuvasti sanoo niin kuin siitä, että alkaa olla jo vähän liian ruskea tai tälleen ja koko ajan ihmiset huomautteli ja ei sitä itse sitten nähnyt silleen niin kuin itseänsä mitenkään poikkeuksellisen ruskeana, niin Kyllä. Joo oli, mutta mä en ole kyllä silti ehkä ikinä vetänyt itseänsä ihan hirveäksi semmoiseksi pavuuksi, niin silloinkin kun käytin sitä, niin en käynyt solkuista tai tällainen. Että. Sulla oli siisti mun mielestä. Se oli siisti näköinen. Mulla oli ehkä, mulla meni vähän eriksi. Äijä oli kyllä aika ruskea jo sellainen. Mutta nyt taas kyllä huomaa, että on niin valkoinen, että pitää varmaan taas ottaa sitä vähän. Joo. Mutta niin palataan aiheeseen niin kuin tosta. Mä lisään itse tohon, kun sä sanoit, että tuli semmonen miehinen fiilis ja kaikki. Mulla oli mun ekat setit 2016. Mua opastettiin ja neuvottiin toki, mutta toki itse jouduin tavarat laittamaan kehooni, mikä vähän kuumotti silloin. Niin mulla oli se fiilis, niin kun, se oli 5 viikkoa ennen niin kuin kisoja, ensimmäisiä niin kuin karsintakisoja, niin kyllä se paineistus ja kaikki, mikä tuli lihaksiin, ja se, että luukki muuttui ihan niin kuin 2 viikossa jo, että se mun kroppa vastaanotti niin nopea sen
niin kyllä mä olin silleen, että what, että kyllä se fiilis oli hyvä. Mutta mulla oli negatiivinen vaikutus oli sitten taas se, että kun oli siinä dieetti päällä ja sitten kun siihen iskettiin tiettyjä anabolisia, niin mulla alkoi pinna kiristyä ja mä sain saatoin saada niitä raivareita, että joku haarukka tippuu lattialle tai tälleen näin. Mutta kyllä mä muistan tosta, täytyy sanoa, että kun on parit kerrat lopettanut kuurit ihan tyystin, että on ollut melkein 2 vuotta oli taukoa yhdessä vaiheessa, niin kyllä siinä, niin kun, tiedätkö, kun sä lopetat ne, niin kun sä tiedostat sen, että sitä testosteronia ei tule enää sinne koneeseen ulkoisesti, niin sä mietit sitä, että häviikö se mun miehisyys. Mutta siinä mä voin sanoa, että siinä oppi ymmärtämään itseään ja oppi hyväksymään itsensä juuri ja näki ne puolet. Ja se, että tajus sen, että ei se testosteroni, ei se niin kuin, vaikka sitä ei tullut ulkoisesti, koska alkoi ymmärtää niin kuin itteensä. Mutta kyllä mä sanon, että kyllä se nostattaa sitä. Kyllähän se totta kai, se tuo sitä itsevarmuutta enemmän. Jos totta helvetistä, se on fakta. Jos meiltä oikeasti, meiltä lähtee kaikki testo meidän koneesta pois, niin missä meidän miehisyys on? Ei missään. Jos sitä lyödään ulkoisesti keho, jotta vitussa sitä miehisyyttä tulee. Mehän ollaan kuin pikku vittu tyttöjä, mikki hiiriä, jos meillä on satana, meillä ei ole mitään testoa koneessa. Sehän on fakta. Kyllä, joo. Joo. Ja siis kyllä toi pinnan kiristyminen, niin se on mulla oikeastaan joka kerta silloin, jos on niinku ollut vähän, että on mennyt vaikka korvaushoidolla ja sitten kun aloittaa jonkun kuurin, niin kyllä mulla vähän aina on vähän pinna kireellä hetken ennen kuin sitten taas niinku tottuu siihen. Niin. No miten sitten otetaan nyt yksi aine tälle nimeltä, kun tuolla on noita videoita, että 14V-kaveri käyttää Trembolone, niin mites tää Trembolone, mitä ajatuksia sulla siitä on, että onko se sellainen niinku, mikä, että sitä niinku kannattaa ottaa, että sillä kuulemma tulee aika hyviä tuloksia? No mä voin sanoa, vaikka ensimmäisenä niinku testo ja treni. No ei todellakaan. Ja mä sanon muutenkin, että niin kun, kyllä mä sanon sen, että trenin jos ottaa käyttöön, niin kyllä siihen melkein kannattaa ottaa gaberkoliini niin kuin rinnalla, että säästyy niiltä haitoilta. Mutta sitten kannattaa tutkia sitä gaberkoliinia ja kannattaa tutkia, että millaisilla annostuksilla sitä kannattaa ottaa. Mutta, ja sillä välttää myös ne ylimääräiset finnit, mitä saattaa tulla selkää ja kaikkea. Mutta toi treeni, mulla ei ole itsellään, mulla ei ole niinku Bolonesta, mulla ei ole varsinaisesti kokemusta, että mulla on enemmän itsellään niinku siitä asetaatista ja sitten triple treeni, ne on niinku sellaisia, ja parapolani, mistä mulla on niinku se kokemus. Ja voin sanoa, se on ihan sama aine, asetaatti, se on vaan nopea vaikutteinen. Niin. Mutta siis meinaan, että Trembolone, puhutaan niinku treeni enantaatista, niin enantaatista mulla ei itsellään kokemusta. Et mä en ole Tren enakuuri ottanut ikinä. Et mä oon yhden kerran injektoinut Tren enan, mutta ei sitä voisi sanoa miksikään kokemukseksi. Niin triple treenistä, jos haluan sanoa jotain niin kuin positiivisia vaikutuksia, parhain treeni, mitä tiedän omasta mielestä, ja kuningasolo tulee ihan sellainen olo, kun sä olisit vittu maailmanvaltias. Semmoinen niinku, että kukaan ei maha mulle mitään. Ja saat sellainen vittu panokone silloin. Siis niinku, puussakin näkyy reikiä, niin sä voisit niitäkin nussia kirjaimellisesti. Vanhat mummot näyttää hyviltä ja kaikki näyttää hyviltä. Mutta sitten toi asetaatista mä oon saanut muuna myös aikanaan, mä oon saanut semmoisen
mä oon saanut sellaisen kohtauksenkin, että en tiedä, olisin ehkä saattanut unissaan kuolla. Mä en tiedä mitä siinä tapahtui, mutta mulla oli asekuurit aika korkeat ja puhutaan oikeasti grammasta tyyliä asea viikkoa kohti varmaan meni silloin. Et mulla on ollut valtavat määrät aina noi treenit, kun niihin on jäänyt koukkuun. Niin se on niinku ollut mulle, treeni on ollut mulle niinku kirjaimellisesti huumetta. Se on niinku, mä oon jäänyt siihen niin pahasti koukkuun, että sen takia on ollut yksi syy, minkä takia mä en hirveästi treeniä halua vetää, koska se lähtee multa aina ihan lapasesta. Niin, mut aikanaan herätti ihminen. Mä olin nukahtanut omalle sängylle ja sitten mä muistan, kun mä alan vaan niinku sätkiä sängyllä tälleen. Mä näen samaan aikaan unta, kun joku kuristais mua. Niin mä en tiedä, enkö mä saanut happea tai jotain. Ja mulle tuli tollasia juttuja siitä ja ase kiristi mulla pinnaa ihan sikana. Se niin kuin kirjaimellisesti tuli sellainen, että vittu tappokone vaihe päälle. Parapolani oli toinen. Parapolani toi mulle hirveämmät masennustilat, mitä ikinä on tuonut. Ja mulla meni parapolani isoimmilla annoksilla 1,2 grammaa viikkoa kohti. Se on sellainen, mistä mulla on niin ahdistavat muistikuvat, että mä en siihen myrkkyyn koskisi erikseen enää ikinä. Et parapolanihan on triple trenissä, mutta kun on jaoteltu, siinä on montaa eri muotoa, niin se vaikuttaa ihan eri tavalla. Parapolanien erikseen itse tikkaisi välttämättä enää koskaan. Mulla kesti palautuu siitä treenikokemuksesta tai siitä kuurista, mulla kesti palautua oikeasti vuosi mun mieli. Me yritetään ihan vitusti. Musta tuli vitun vainoharhanen treenikuurien jälkeen. Mä olin treenit päällä vitun vainoharhanen. Mut viime kisadietillä, kun oli asetaatti, niin ei tullut mitään side-efektejä. Mut mä en tiedä, johtuiko se siinä, että loppumetreillä jätettiin se testokin pois. Siis mullakin kisadietillä niin ihmettelin, että eikö se toimi, että onko se jotain feikkiä, kun ei tullut sellaisia, että mulla oli siinä jo vähän lipiidä mennyt ja tälleen, että mulla ei tullut edes sitä niinku paneetusta, mikä treenistä tulee aina ja tälleen. Ja sitten oli muutenkin niinku sellaisessa jännässä sumussa siinä vaiheessa pää, että on koko ajan semmoinen tasainen, juminen olotila, niin mä huomannut oikein mitään sillä. Alku oli jossain vaiheessa sitä, että niinku hikkoili, että yöllä oli ihan litimärkä, mutta niinku ei muuta. Mutta siis pitää treenistä sanoa itse, että mitä tapahtuu, jos ottaa tavallista testoa vaan, saako tuloksia, saa tuloksia. Mutta treenistä, niin se, että mun mielestä sitä ei pitäisi kenenkään käyttää edes, jos ei niinku kissaa. Ja niinku, sit mun mielestä treeniä ei tarvii off-seasonilla. Treenin tärkein vaikutus kehonrakennuksen kannalta on se, että se on niin antikatabolinen. Eli se säästää lihasmassaa paremmin kuin mikään siinä vaiheessa, kun ollaan reilusti miinuskaloreilla. Niin siksi sitä otetaan siinä loppudietistä niinku yleensä. Mulla on mielipide treenissä... Mulla on mielipide offista. Mä oon toista mieltä. Mä otin mennä yhdellä offilla. En ottanut mitään mielettömiä määriä, vaan oikeasti pientä määrää. Niin se on kyllä itse asiassa offilla. Jos haluaa oikeasti clean offia pitää, niin se on aika ok. Mihin se mun näkemys perustuu on se, että treeniä ei kannata vetää kauhean montaa viikkoa. Et sitä kannattaa käyttää niinku aika pieniä aikoja, aika lyhyt aika, mahdollisimman lyhyt sanotaan näin. Niin kun puhutaan
ehkä tuommoinen 6-8 viikkoa niinku, Kuka siihen sen pystyy? pitempään, Kuka siihen niin, pystyy? että sen pitempään sitä ei kannattaisi käyttää, koska se pilaa ne veriarvot, sit voi tulla just noita mielenterveysjuttuja, sä kun lopetat sen, sulla on dopamiinit ihan päin persettä päässä, sen jälkeen ei oikein mikään aine tunnu niinku toimimaan ollenkaan ja niinku muuta ja tälle, niin sitten tavallaan siinä ajassa kyllä se kerkee trennillä saamaan tuloksia, mutta se voisit sitten käyttää jotain toista ainetta pitemmän aikaa, saada ne samat tulokset periaatteessa vähän niin kuin terveellisemmin. Ja se on se niin kuin mun pointti tavallaan, miksei kyllä mä tiedän, että offilla sillä saa niin kuin ihan poikkeuksellisen nopeasti ja hyvin niitä tuloksia, mutta sen puoleen mun mielestä se on niinku mun näkemys. Ja sitten pakko sanoa tuosta, kun Tuomo sanoi noista omista annoksista, niin se, että niinku tiedoksi vaan, jos joku ei tiennyt, niin trenni on niin vahva ainetta, että sanotaan semmoinen 150 milligrammaa, niin sillä jo niinku saa ihan näkyviä tuloksia. Mm-hmm. Ja niinku semmoinen muutama 100, sanotaan nyt vaikka 300, niin se alkaa olla monelle aika maksimi, että siinä alkaa niinku ne sivuoireet tulla jo niin korkeaksi. Ja sitten no mitä niitä sivuoireita on? No niitä on just nämä, mitä Tuomo sanoi, hirveät painajaiset, moni näkee ihan niinku joka yö hirveitä painajaisia. Sitten se hikoilu on ihan hullua, varsinkin yöllä on niinku ihan litimärkä. Sitten just toi lipidon niinku todella ylikorostuminen, että niinku on tosiaan niinku silleen, että ei niinku saa tarpeekseen siitä panemisesta ja sitten on just nämä tämmöiset mielealueen jutut, se voi tuoda masennusta ja kaikkea sellaista. Ja sitten se voi tuoda joillekin erektio-ongelmia, itselle ei ole mistään tullut sellaisia. Ja aromataasisuus piti, ja se mun piti sanoa, sori kun keskeytän, mutta aromataasisuus on siinä helvetin paha, että sehän voi aromatisoitua aika voimakkaasti, että meinaa tulla nänneihin. Mulla oli ainakin silloin, kun mä vedin se, että 1,2 grammaa vedät jotain treeniä ja sun muuta, niin se on ihan fakta, että se aromataasisuus on ihan helvetin voimakasta, eli sulla voi puskea gynoa. Niin kuin mulla. Mä joudun tehdä helvetinmoisen duunia, että mä sain ne, niin kuin, ne alkavat niin kuin, vekeet. Gyno, siis gynekomastia, niin se on se, että rintarauhaset käy suureneen. Ja sitten kun ne käy suureneen, niin jos ei niitä saa äkkiä pois, niin sitten joutuu leikkaukseen. Leikkaa ne kokonaan pois. Ja sitten se on niinku todella kallis se leikkaus, sitten puhutaan useista tuhansista euroista. Ja tälleen näin, ja se ei näytä kauhean kivalta, niin varsinkin jos olet kisaava kehonrakentaja, niin siitä voi tiputtaa sun niinku sijoja kisoissa, jos on gynot. Ja tälleen, mutta sellaisia esimerkiksi haittoja, niitä riittää kyllä muitakin kaikkea pitkä liuta tuossa aineessa. Ja se ei todellakaan ole sellainen aine, millä kannattaa aloittaa. Sulla tulee ihan täysin väärä kuva niin kuin hormoneista, jos sä aloitat sillä. Niin kuin itse tein, joskus silloin käytin vielä huumeita ja vedin sitä ja testoin. Oli kyllä niin kuin aika vääristynyt kuva. Sitten mä muistan, kun mä menin huumevierotukseen sitten, olin Minnesota hoidossa. Niin sitten kun ne huumeista ne pahimmat viekkarit oli kärsitty, niin kovimmat niin kuin vierotusoireet, että mä näin joka yö unia niin kuin treenistä ja tälleen näin. Ja sitten kun mä käytin samaan aikaan testoa ja treeniä, mä ajattelin, että no se testo tekee niin kuin vaan sellaisen olon ja tälleen näin, mutta sitten kun aloitti taas teston, niin huomasi, että ei se ollut se testo, että kyllä se on se treeni. Ja siinä on tosiaan että se niinku koukuttaa, koska se on niin voimakas. Ei mikään aine vaikuta sellainen niinku sun tänne mieleen ja siihen olotilaan, mikä tulee semmoinen just yli tämmönen niinku ihminen olo. Ja sitten ne raivarit,
kun puhutaan roid rageista, jotkut sanoo, että se ei ole todellinen ilmiö, niin kyllä se on. Kyllä se on. Vai mitä sä oot mieltä? Oon mä samaa mieltä ja treenissä on jännä se, että jos sä oot ihmisenä ollut, se on tietenkin eri juttu, että jos on silleen niin, että on absolutisti tai on kääntynyt absolutismiin sun muuta, ettei juhli ollenkaan. Mä en tarkoita nyt sitä, että tarvii olla mikään alkkis, vaan joku on päättänyt sen, että ei halua enää niinku alkoholia ja ei halua bilettää sun muuta. Et jos bilettää, niin menee selvinpäin bilettää. Mutta treenissä on jännä se, että varsinkin, että jos sä oot ollut ennen bilehirmu ja sä oot rajoittanut sitä bilettämistä, niin treenissä on se jännä, että se nostattaa niin voimakkaasti ne dopamiinitasot ja kaikki niin korkealle, että jos sun joku frendi kysyykään sulta, että hei, lähdetäänkö tänään radalle, niin sä oot ihan valmiiksi niin kuin, valmis lähteä messiin ja sit se meinaa jäädä helposti päälle, koska sen treenin ja alkoholin vaikutus keskenään, niin se nostattaa vielä entistä enemmän sitä ja sä oot silleen ja sit kun sä vedät treeniä, sä vedät alkoholia, niin siinä on yhteisvaikutus se, että se on niin voimakas vaikutus, että sä et sit niinku nuku. Sä oot vittu samoilla silmillä, saatat olla seuraavana aamuna silleen, että joku soittaa sulle, että lähdetäänkö tänään radalle? Joo, lähdetään, jatketaan, vittu, pystyy jatkaa samoilla silmillä. Se on niin käsittämätön, siis se on niinku, kysytäänkään joltain tyyliin, joltain narkkareilta esimerkiksi, niin siellä on sellaista, jotka kieltäytyy saman tien, jos jollekin menet tarjoamaan vaikka tälleen vittu treeniin, ja vittu en ole ottamassa. Että sitä on kuullut aikanaan. Joo, ja sit se lisää sitten, kun ei nuku ja muutenkin, se vaikuttaa sinne mieleen, niin se lisää sitten taas psykoosiriskejä ja tämmöisiäkin. Että mullahan nekin on ihan... Treenihän laukasi mulla silloin kaksisuuntaisen hetkellisesti, että mä jouduin sen diagnoosin käymään uudelleen, ja sitten kun mä olin ollut pitkään käyttämättä treeniä, niin multa katsottiin, kun mulla ei kaksisuuntaiset lääkkeet auttanut. Ne toi mulle itsetuhoisia ajatuksia. Ja mä sanoin, että pitäisiköhän tää tutkia uudelleen. Ja sitten se tutkittiin, mä kävin kaksisuuntaisella poliklinikalla, mulla tehtiin se tutkimus. Ja tälleen näin, ja mun äitikin osallistui siihen tutkimukseen messiin, niin kun, että kysyttiin lapsuudesta asioita ja tälleen näin, niin se evättiin sieltä. Mutta mulle sanottiin, että mulla on riski kumminkin, että kun se on kerran puhjennut mulla, vaikka se on puhjennut kemian kautta, niin se riski on, että se voi tulla mulla aikuisiällä jossain vaiheessa, niin kun, että mulla voi puhkea. Joku täällä kirjoitti, että Ukko pitäisi saada Timo podcastiin ja olisi kiva kuulla tuosta menneisyydestä enempi. Tosi moni aloittaa roinaamisen ihan väärään aikaan ja menee alkuun vituiksi kaikki. Niin kuin myös itse aloitin, niin varmasti moni voisi saada vähän ideoita tuosta sunkin menneisyydestä. Mä en tunne Timoa, niin se ei varmaan kutsu mua podcastiin. Tiedätkö, mitä me voidaan myös tehdä, jos sä haluat? Me voidaan tiedätkö, mitä voidaan myös tehdä, jos sä haluat? Me voidaan tehdä silleen niin, että sä tuut mun podcastiin vieraaksi ja avaat sun historiaa, jos sä haluat. Me voidaan tehdä silleen. Joo, voidaan tehdä ja meillä on niinku aikomus tehdä myöskin niinku päihteistä ja rikollisuudesta jossain vaiheessa jaksoa, niin varmasti silloin kyllä avaan enemmän niin kuin tässä meidän podcastissa sitä. Voit sä tässäkin avaa, mutta jos sulla on se fiilis, että sä haluat, se taas tietyllä tavalla toisi sulle myös sitä näkyvyyttä, niin kun siinä saisi sitä sun omaa niin kun, tiedätkö, erikseen sitä näkyvyyttä myös esille. Jos sä haluat, niin me voidaan sunkaan käydä, mä voin ottaa, tiedätkö, silleen niin, että mä otan vihkoa niin kun, kysymykset, mitä mä käyn sulta läpi. Ja tehdään susta esimerkiksi erillinen podcast-haastattelu, jos sä haluat. Joo, kyllä se käy. Joo. Niin. Jengi oppii suakin vähän, tiedätkö, silleen tuntemaan enemmän, koska silloin kun mä aloin seuraamaan sua
TikTokissa, niin sulla oli tosi hyviä juttuja ja tälleen näin teit niitä kaikkia. Ja mulle tuli se, että heti, että toi äijä tarvii, niinku, toi äijän pitää päästä niinku esille. Ja nyt niinku mun täytyy sanoa sulle, niin kuin mä aikaisemmin sanoin, kun mä heitin silloin, kun sä olit. Mä voin nyt sanoa tämän suoraan, että meillä meni vähän vituiksi meidän toi Olympia-podcasti ja sit mä ajattelin, että Roni on mulle suutahtanut, Roni oli vähän pinnakireellä, niin mulla meni niin itsellään niin tunteisiin, mä ajattelin, että meneekö tässä nyt ihmisen kanssa sukset ristiin taas, että ei vittu, jos tää kosahtaa tähän ja mä olin jo pistämässä tyyliin pillei pussiin ja tälleen. Niin mun täytyy sanoa oikeasti nyt, että äijä on nyt, nyt saat se Roni, johon mä tutustuin. Nyt saat taas se. Et mä huomasin sen, että sul kävi tosi voimakkaasti se kemia kävi sun mielen päälle. Ja mun täytyy sanoa, että mulla oli sitä vanhaa Ronia ikävä vähän jo. Ja mä oon iloinen siitä, että äijä on back, koska mulla tuli välillä semmoinen olo, että mä mietin, että mitä vittu, mitäköhän mä uskallan sanoa sulle, että milloin sulla niin keittää kiinni, kun mä huomasin, että sulla oli pinna välillä silleen pannassa. Mutta se on ihan ymmärrettävää, kun on ollut kaikki. Dieetti ja se kemia ja kaikki, ja ei toimi pää ja koko ajan nälkä ja väsynyt ja kaikkea, niin. Joo, ja sitten mä aloin oikeasti miettiä eilen ensimmäistä kertaa, mä mietin äijää silleen, että sulla on skidejäkin ihan hemmetisti. Et siinä on kans niinku oma työmaansa. Sitten teillä on vielä, eikö teillä ollut koiriikin? Eikö teillä ollut? Joo, koira, niin, yksi koira. Niin teillä on niinku oma sellainen työmaa siinä. Niin mä aloin niinku sitä kokonaisuutta ajattelemaan eilen, että kyllähän se on niinku, että perhe, lapset, eläin, sit niinku oikeesti dieetti, sit kemiat sinne päälle, sit ystävät, sit ruokavalio, kaikki. Siinä on ihan liikaa vittu kaikkea, tietsä? Joo, kyllä se on sovitettava niinku ne kaikki jotenkin yhteen ja välillä se on hankala, joo. Se on ihan totta. Mutta kyllä mä niinku näen tämän, mä jotenkin näen, mulla on 2 podcastia itse, tää sun ja mun, ja sitten toi M&J, mitä mä rakennan tuossa kans ton PT Jokenkaa, niin nämä on 2 sellaista podcastia, mitä mä jo näen tämän podcastin, että tää tulee nousee, varsinkin näiden hormonijuttujen myötä aika rytinällä ylöspäin. Ja kunhan me tästä oikeasti, mä sanon, että äijästäkin tekee sen sun historiasta, tekee sen haastattelun, niin jengi kiinnostaa vielä, tietsä, enemmän tää podcasti, kun ne näkee, että sä oot siellä ja mistä kaikesta me puhutaan. Ja sitten alkaa tulla kysymyksiä kaikesta muusta, tietsä. Kyllä. Joo. Mut se minusta. Joo. Yes. Vielä niin varmaan se myös treenistä. Älkää käyttäkö treeniä. Joo, ei. Ja nuorille se oppina, että vittu jos sä olet 14-vuotias nuori, sä et tarvitse mitään testosteronia, sä et tarvitse mitään treeniä. Olit sä 16, olit sä 18, älä vittu koske niihin tavaroihin. Sä pärjäät pitkälle hyvällä ruokavaliolla, kovalla treenillä, sopivalla riittävällä levolla, hyvillä yöunilla, hyvällä ystäväpiirillä, verkostolla, kaikella. Mieti vasta tollasia juttuja sit kun sä oot oikeesti niin aikuistunut, että sähle 30 tai jotain. Ehkä silloin. Ja silloinkin kannattaa käydä katsoa ne ekaksi ne veriarvot sun muut, missä ne menee. Mulla on parit ystävät, joilla on oikeasti reilu 30 kavereita. Yhdellä on toi testosteroni, mitä se oli? Oliko
oliko 38/32 vai mikä sillä oli se? Et, niin kuin, eikä ole käyttänyt ikinä mitään. Että Joo, niin joo, no on tosiaan. Sitten kasvuhormonikin on sellainen, että joillainhan on se ylikorostunut kasvuhormonituotanto ja tälleen näin. Kyllä. Kyllä. Niin. Tuo kasvuhormoni on myös sellainen ehkä ihan mielenkiintoinen aine. Siitä on mun mielestä 2 semmoista eri myyttiä kasvuhormonista. Toinen on se, että kasvuhormoni on se juttu, millä sä räjähdät niinku ihan valtavaksi ja sellainen niinku se, että jos sulla vaan olisi varaa kasvuhormoniin, niin susta tulisi niinku heti ihan sellainen valtava kehonrakentaja. Ja se ei pidä paikkaansa. Kasvuhormoni ensinnäkin pitää käyttää aika pitkän aikaa ja melko suurella annoksella tälleen niinku taloudellisesti ajateltuna, että siitä saa lihaskasvua. Että se ei ensinnäkään edes tuo mitään lihaskasvua, jos sä kuukaudesta otat tai 2. Että se alkaa vasta siinä niinku ehkä puolen vuoden kohdalla vaikuttaa siihen. Se tehostaa muita aineita ja se toimii niinku synkrona noiden muiden hormonien kanssa ja se kyllä niinku tuo lihaskasvua ja se on ihan hyvä aine ja sille tärkeäkin niinku kehonrakennuksessa, mutta ei se ole mikään sellainen niinku salainen koodi, millä niinku susta tulee ammattilainen. Ja sitten toinen myytti on se, että ei näin pienet ukot tarvitse kasvuhormonia. Että silloin vasta kun sä oot tietyn kokoinen, niin siinä kohtaa niinku kasvuhormonista on hyötyä, että menee niinku rahat ihan hukkaan, niin sekään ei pidä paikkaansa. Kasvuhormonista on hyötyä ihan kaikille ihan samalla tavalla, että ei se kasvuhormoni ole mikään semmoinen, että sit kun sulla on niinku tietty määrä lihasmassaa, niin vasta silloin kasvuhormoni rupeaa toimimaan tai jotain. Kun sellaistakin on kuullut aika moneltakin, että ei kasvuhormonia tarvitse tämän kokoiset tyypit ja tälleen. No ei sitä varmaan tarviikaan kukaan, mutta kyllä se niinku, sillä on niinku samat positiiviset vaikutukset silloin, kun on vaikka vähän pienempi kehonrakentaja tai isompi. Niin. Kyllä mä voin sanoa, että jos mä pystyisin mun jääkaappiin satsaamaan koko aika kasvuun, niin kyllä mä käyttäisin pienellä määrällä sitä, että se on tietty yksikkömäärä. Mä rupea tässä mitään määriä kertomaan, mutta tietäjät tietää ja ne, jotka haluaa tietää, niin tutkikoo tuolta netin ihmeellisestä maailmasta, mutta esimerkiksi hyvin yleistä on, että esimerkiksi ulkomailla suurin osa lääkäreistä käyttää nuorennuslääkkeenä ja siitä on tutkimuksia, että se on ikuisen elämän niin sanottu tämmöinen tietyllä tavalla pidentää sitä elinikää, pidentää sitä nuorentaa ihoa ja kaikkea ja se on se tietty yksikkömäärä, että se on sellainen pieni määrä. Ja mitä omalla kohdalla, mitä kokemuksia kasvusta on, niin mä en ikinä käyttänyt mitään isoja määriä. Mulla oli pari kertaa silleen, että jos mulla unohtui jonain päivänä, kun mä otin ihan päivittäin, mä en pitänyt mitään vapaapäivää, kun jotkut tykkää pitää sen yhden vapaapäivän, että sitten jotenkin hyöty parempi. Niin mulla välillä unohtui ottaa esimerkiksi, jos mulla oli silleen, että mä jaotin jossain kohti sen silleen, että mä otin aamulla plus illalla. Niin silloin, kun mulla oli se, että mä otin illalla, niin mä unohdin välillä ottaa sen, kun mä olin niin helvetin väsynyt. Niin sit mulla saattoi olla seuraavana päivänä, että mä otin esimerkiksi vähän isomman annoksen. Mutta mulla oli aika pieni annos, mitä mä käytin. Ja mä vedin ekat 3 kuukautta, sit mulla oli siinä varmaan kuukausi pari väliä, koska mulla ei ollut rahaa ostaa kasvua, kunnes mä pystyin taas satsaa siihen. Niin mä ostin toisen 3 kuukauden setin.
Ja sit mä niinku kasvoin, mulla tuli ihan järkyttävä kasvopyrähdys. Et mä käytin samaa yksikkömäärää melkein koko aika ja se ei ollut mikään hirveän iso. Joo, kyllä se saa jo melko pienelläkin, niin saa niitä tuloksia, kun käyttää tarpeeksi pitkään. Ja sitten kun tuolla on noita jenkkityyppejä, niin kuin vaikka tämä Chase Irons, en tiedä, oletko yhtään seurannut sitä, mutta siis se vetää ihan tolkuttomia määriä ja sillä on nyt niin kuin tavoite se, että se saa testotasot 20 000. Niin kuin, kun 1000 on niin kuin siis niin kuin todella korkea sellainen niin kuin määrä, niin se yrittää saada 20 000. Mutta se käy kerran viikossa verikokeissa ja se seuraa. Just se kävi siinä magneettikuvauksessa, kuvasi koko elimistä. Ja sillä ei ollut mikään niin kuin näistä sisäelimistä kasvanut, niin kuin, vaikka se on käyttänyt kasvua ihan tolkuttomilla annoksia, jotain 30 yksikköä päivässä ja tällaista. Täältä kysyttiin, että mitä mieltä Anavar, onko vaarallinen? On se vaarallinen silloin, jos se ei ole itsessään sitä, koska ennenhän oli, jotkut osti niitä, joilla oli niitä sellaisia testilaitteita, sai vissiin, tai jotain testi niitä, että pystyit testaamaan, onko se täyttää Anavaria. Mä oon kuullut näitäkin, että jotkut on tilannut himaa postissa sellaisen. Joo, aika... niitä saa niitä testkittejä. Joo, että Anavarihan ei ole tullut kyllä Anavaria vähän aikaa vastaan, että olisi ollut ihan Anavari. Että kyllä se niinku... Kyllä tuossa on ollut itsellä lähipiirissä, niin on ollut sitä. Mutta se on niinku Anavarissahan se on ongelma, kun sitä on väärennetty paljon, tai sitten siinä on vähän Anavaria ja sitten jotain muuta. Vaikka Dianaboli, jos se vaikka laitetaan Dianabolia sekaan, niin se on tosi ongelmallinen, koska naiset käyttää paljon Anavaria. Miehelle se ei ole niin iso ongelma, että jos vahingossa menee Dianaboliin, okei, no sitten rupeaa kerran nestettä ja estrot nousee, ja sitten kun lopetat, niin that's it, ja maksaa arvot ja muut, mutta naiselle, kun naiset käyttää Anavaria sen takia, että se ei virilisoi niitä, niin eli ei tule näitä miehisiä piirteitä ja tällaisia sivuoireita, niin silloin niillä se kyllä pitäisi olla sitä, eikä varsinkaan mitään Dianabolia. Et jos siinä on vaikka Winstrolli, niin se ei ole niin iso ongelma, mutta niinku, tuommoinen joku Dianaboli, niin se ei sovi naiselle ollenkaan. Mutta Anavari on silleen näistä oraalisista hyvä, että se ei vaikuta yleensä maksa-arvoihin niin pahasti kuin muut. Ja sitten se Anavari, jos me nyt puhutaan ihan oikeasta Anavarista, mikä on sitä itseensä, niin sitten siitä tulee aikamoinen paine niin kuin kehoon, että hurjat pumpit ja semmoista. Ja kyllä se tuo voimaakin. Ja sitten Anavarissa on se poikkeuksellinen, että se polttaa pikkasen rasvaakin. Muut anaboliset ei oikeastaan rasvaa polta. Niin. Joo, ja se on ainut anabolisista, mikä ei käy mielen päällä. Oikeasti. Joo, ei varmaan. Ja silleen aika mieto Anavaria. Tai niin kuin sanotaan näin, niin kun puhutaan miedosta, niin tarkoitan tällaisia haittavaikutuksia. Että se ei niin kuin, kun sitten jos vertaa johonkin anadrolliin, niin et se pysty syömään sitä kuin pari viikkoa, niin maksa-arvot on niin korkeille, että ei enää mene ruoka-alas ja kaikkea muuta hirveä niin kuin nestekertymä ja verenpaineet ihan katossa ja tälleen, niin Anavari ei tee sellaista. Ja Anavari voi vaikuttaa kolesteroleihin joillain aika voimakkaasti, mutta joo, ja muuten siinä ei kauheasti ole haittaa. Ja se, mitä mä tutkin aikanaan siitä, niin se voi vaikuttaa pumpun päälle. Se on tietty viikkomäärä, mitä suositeltiin Anavaari. Mä en muista, oliko Anavaarissa suositus 6-8 viikkoa, ei yhtään pidempää. Siinä on piilo side-efekti se, että se voi vaikuttaa
pumpun päälle, että vaikka se on mieto, niin se on todella vaarallinen kuulemma sydämelle, mitä mä lueskelin siitä. Että se on niinku semmoinen side-efekti siitä, ja siinä on, vaikka siitä puhutaan, että se on mieto, että se ei vaikuta maksan päälle niin voimakkaasti, niin sekin on tietyllä asteella bullshittia, että se vaikuttaa myös siinä maksan päälle, mitä pidempään sä sitä käytät, niin se alkaa vaikuttaa negatiivisella tavalla. Joo, kyllä, mutta ei niin voimakkaasti kuin vaikka just dianabolit ja tämmöistä. Ei, mutta siitäkin oli, niin kuin Anavaarista oli se suositus, oli, että 6-8 viikkoa maksimissaan oli, että ei yhtään pidempään, ja sitten pitäisi tauon niin 8 viikkoa taukoa. Okei. Joo. No mä tiedän, että jotkut käyttää aika pitkään, ja sitten on sellaisia, että jotkut naiset saattaa käyttää vaikka ympäri vuoden, mutta ne käyttää tosi pienellä annoksella sitä, että joillain naisilla, tai naisillahan Anavaari on silleen, että se on semmoinen 5-10 kertaa pienempi se annostus, mitä miehillä, mikä niinku tuo sama periaatteessa yhtä voimakkaan vaikutuksen, että naisilla niinku, jos se annostus on 2,5 milligrammaa - 10 ihan maksimissaan. No kyllä nyt jotkut proot käyttää enemmänkin, mutta niinku 10 on jo tosi paljon naiselle. Niin miehellä se on sitten ehkä 40 ylöspäin se niinku, mitä käytetään. Tässä kun puhutaan nyt testosteronista, niin mun on pakko kysyä sulta yksi mielipide. Mitä sä oot tosta mieltä, että kun naisille tänä päivänä, kun puhutaan miesten korvaushoidosta, entäs naisten korvaushoito? Tänä päivänä tuputetaan naisille estrogeenilääkkeitä, kun sen sijaan, jos sulla on estrogeenit päin persettä, niin naisenhan kehossa on myös jonkun verran testosteronia. Ja jos sitä testosteronia ei ole siellä kehossa juuri ollenkaan, niin silloinhan ne estrogeenit on vituillaan sun muuta. Niin sitä estrogeenikorvaushoitoa määrätään, kun sen sijaan voitaisiin määrätä pieni määrä testosteronikorvaushoitoa, jolloin ne kaikki balansoituisi keskenään. Joo, sitä mä oon miettinyt, kun Jenkeissähän naisillekin on testokorvaushoito, mutta ne annokset on niin älyttömän pieniä, siis joku 0,3 milliä viikkoa tai jotain tällaista. Mutta silti se on niin, parempi. Joo, mutta niinku sitä mä oon miettinyt siinä, että miten ne saa annosteltua sellaisen määrän. Et kun niilläkin on sitten niinku useita kertaa viikossa injektio, niin miten se toimii? Kiinteä inska-yksikköruisku, sillähän saa. Niin, no joo, kyllä. Ja Carlos kysyy, mikä ei rasita maksaa paljon, ymmärsikö, että Anavar on yksi turvallisempia? Joo, kyllä niin kuin siis napeista, eli oraalisista syötävistä hormoneista, niin Anavar rasittaa varmaan vähiten maksaa, mutta sekin tosiaan voi sitä rasittaa. Mä mietin tässä näin, että ei me kerätä äijänkaan millään, että meidän varmaan tämä hormoniaihe, meidän riittää tästä hormoniaiheesta äijänkaan, mä tiedän sen, että meidän riittäisi ihan jumalaton määrä keskustelua tästä, niin mä ehkä tekisin äijänkaan silleen, että tehdään nyt tämän hormonijutun jälkeen, tehdään pari jotain muut jaksoa, ja sitten palataan jossain kohti tähän hormonijuttuun, että me voidaan tehdä lisää näitä. Ihmiset voi vetää meille heittää meille kyssäreitä, koska tämä livekin on vielä se, että kun me vastaillaan teille täällä lives näihin kysymyksiin, niin ei me pystytä niin kuin kaikkea käymään kerrallaan läpi. Milloin täältä tulee muutakin tullut, että miten masteroni kautta trestoloni ja täältä tulee miten mielipide Winstrollista ja tälleen näin. Niin se, että kun me käydään itse yhdessä Ronin kanssa läpi jotain hormoneja
ja me yritetään teille vastata samaan aikaan, niin emme kerta millään käydä. Tämä lähetys olisi varmaan oikeasti joku 10 tuntinen, kun me käytäisiin läpi kaikki. Mutta me voitaisiin kyllä tehdä semmoinen Q&A-jaksokin. Joo, voitaisiin. Vastaillaan ihan vaan teille, että me ei niinku mitään omia juttuja silloin niinku tuoda, vaan sitten vastataan niihin teidän kysymyksiin. Mullakin on täällä näin niinku tullut lisää kyllä kysymyksiä näihin. Mullakin on ihan valtava määrä. Niinku. Mä just mietin, että voitaisiin ottaa oikeasti seuraava lähetys, ottaa ihan Q&A, jos mitä saat siitä mieltä. Se olisi vähän niin kuin meille semmoinen, se olisi vähän niin kuin meille, tiedätkö, sellainen välirentoutumishetki, tiedätkö, sille, että me saadaan rauhassa miettiä, mikä meidän seuraava aihe, tiedätkö, olisi käytännössä. Kyllä. Ja tulkaa hei silloin esittää noita kysymyksiä. Meidän pitää varmaan nyt tässä niinku taas lopetella kohta. Meillä on 90 minuuttia jo mennyt tässä, varmaan ylikin. Niin, joo, pääsee vähän editoimaan. Niin tulkaa sitten kysyä näitä kysymyksiä ja heittää näitä. Ja meillä voi heittää, meidän täytyy varmaan oikeasti tehdä toi IG vaikka ja tuonne TikTokiin joku kans tällainen tästä Pyhät, pahat ja komeesta omat sellaiset, niin kuin minne pystyy noita highlightteja sun muita ja tälleen näin. Sinne voi heittää oikeasti niin kuin sit meille niitä kyssäreitä, mitä te haluatte niin kuin oikeasti vaikka meidän jaksoihin sun muuta, niin me käydään sit sieltä aikaa jo lukemassa ja ottamassa ylös ja pystytään käydä niitä kysymyksiä läpi meidän lähetyksissä sun muuta. Ja meille saa laittaa molemmille, mitä teillä käy ikinä mielessään, niin saa laittaa niin kuin kysymyksiä ihan meidän IG-hinkin ja Instagrameihin ja käykää nyt ottamassa toi Roninkin YouTube-kanava tilaukseen. Sinnekin on tulossa Ronilta reenivideo edittiin vailla on se, niin on tulossa matskuu ja tälleen näin, niin saisi Ronikin sinnekin vähän näkyvyyttä lisää. Ja ylipäänsä niin kuin nämä kaikki meidän somekanava-alustat ja kaikkein paras on, mä en tiedä, onko sul Snappia? Ei oo. Joo, sun pitää luoda Snappi, koska mä tiedän, että sinne tulee ihan sikana faneilta. Mulla on itse, mä arvannut tekee aktiivisesti Snappia, niin kuin aktiivisemmin. Snapissa on se positiivista, että niitä storeja on paljon kivempi tehdä sinne, koska sä voit tehdä paljon pitempää sitä storya, kun taas niin kuin Instagramissa, kun sä joudut tehdä niin kuin minuutin aina, tiedätkö? Joo. Niin tuossa Snapissa sä saat puhua niin kuin rauhassa silleen. Joo. Kyllä, niin, kyllä. Kato, mä pystyn äijääkin, jos sä joskus luot, niin kato, mä sinnekin jaan välillä nämä kaikki meidän lähetykset sun muut. Mä pystyn tääkään sut sielläkin ja tälleen näin. Kyllä. Joo. Mutta niin, me Tuomokaan jutellaan ja yritetään tehdä sinne nyt mahdollisimman pian se kanava, mihin tulee näistä ne highlightit ja laittakaa kysymyksiä. Tulee sitten me varmaan voidaan tehdä joku tämmöinen Pyhät, pahat, komeet kuva ja Q&A ja sitten käy kysymyksiä meidän Instagramin kautta. Käydään niitä ensi jaksossa ja sitten tähän tulkaa tietenkin livenä katsoa ja esittää kysymyksiä, sekin käy, niin vastataan niihin myös. Ja aihealue on siis vapaa, sen ei tarvitse liittyä hormoneihin, se voi liittyä niihin tai sitten johonkin ihan muuhun. Kyllä, siis kaikkea saa kysyä ja kaikki ei välttämättä vastata niihin kysymyksiin, mutta kaikkea saa kysyä. Ja tämä tulee jälleen niin kuin kaikki nämä aikaisemmatkin niin jälkitallenteena tulee
YouTuben puolelle katsottaviksi. Ja on tullut kysymystä, mä en muista kysyks nyt joku tästä justiin. Kun joku luuli, että tää on niinku mun podcasti, niin mä jouduin yhdelle sanoa, että ei tää on niinku Ronin ja mun, että me tullaan Roninkaan varmasti jossain vaiheessa sitten niinku tullaan avaamaan se, ainakin itse on miettinyt, että olisi tarkoitus, koska justiin, että sitten hyötyy molemmat siitä, niin että sitten kun se siitä nousee ja tälleen näin, niin tullaan tekemään tämä Pyhät Pahat ja Komeet oma niin kuin YouTube-kanava. Kunhan tämä nyt lähtee tästä nousuun ja tälleen näin, niin sitten pystyy mainostaa suoraan, että hei, että nyt meillä on niin kuin tulos oma kanava, käykää ottaa tilauksia ja sinne alkaa droppaantua kohta niin kuin jaksoja, että jatketaan siellä puolella. Kyllä. Silleen se olisi paras, joo. Vois. Okei, mutta ei siinä. Jatketaan ensi kerralla ja toi koira on tuossa pitkään jo yrittänyt päässä lenkille, niin pitää lähteä käyttämään sitä. Se on taas litkinyt tuossa monta kulhollista vettä yön aikana. Lähde lenkittämään, niin ollaan koodessa. Jees. Ei mitään, kiitos seuraajille. Ottakaa meitä instat ja muut seurantaa ja nähdään ensi kerralla. Kyllä, ensi kerralla. Jees, moro.